Tulinpas, ette arvannut. Hyvät lajitoverit, lajitovereista lajitoverein on kumppaninani tänään. Tervetuloa, Markus Kajo! Tässähän tuntee itsensä ihan presidentiksi, kun soitto loppuu, kun astuu sisään. Joo, mutta veti myöskin yleisön naamat vakavaksi, kun tulit. Mm. Ei ollut naurun paikka ollenkaan. Ei enää. Sä oot kirjoittanut loistavia kirjoja. Ne on semmosia, mitä jaksaa lukea uudestaan ja uudestaan. Mä en ikinä voi olla siteeraamatta sitä kohtaa, kun kiinalaiset jokainen lähettää tynnyrillisen suovetta. Mikä se paikkakunta oli, mihin ne lähetti sitä? Ja sitten se vajoo koko paikka, kun kiinalaiset lähettää jokainen yhden tynnyrin suovetta. Muistaakseni se on se Konginkangas, mikä niillä on jostain syystä päähän tullut. Ja koko Konginkangas muuttuu valtavaksi suoksi ja sitten sanoo, että minkä meille tekivät kiinalaiset. Niitä on iso määrä. Ajattele, jos kaikki kiinalaiset haluaa Freonin jääkaapin, niin se on niinku siitä poikki. Sä, kirjojen lisäksi, onko sulla mitä sä haluaisit? Onko sulla kirjoja tulossa nyt? Päässä on, mutta tuota kun sais paperille. Kummassa päässä? No se on, lukijat saa päätellä kummasta se on sitten tullut, mutta tuota, sitä on miettinyt, että tuota, kun on tämmöisessä esiintymisammatissa, niin yleensä jollain kohtaa täytyy joko tehdä levy tai ottaa silikoonit. Ja tuota, kun mulla on tätä painoa näin paljon, niin silikoonia mä en tartte, että se on sitten varmaan se levyn teko. Minkälaisen teki? CD, koska se on nykyisissä standardi. Joo. Ja tuota, ja kappaletta on miettinyt John Cagein 433. Tunnetko sen? Tiedän. Se on nerokas idea. Mm. Mä soittaisin sitä joka soittoruokalassa, kun sinne menisin. Eikö se ole se, missä on pelkkää hiljaisuutta? Joo. Juuri se, että kun haluaa sopivan tauon huoltoasemalla, niin pistäis levyn soimaan. Ja mä ostasin heti ton levyn. Markus Kajon hiljaisuus. Kiitos. Se olisi hienoa. Tavaratalossa, ravintolassa, missä tahansa kuppilassa, niin pistäis rahan jukeboksiin, saisi olla 4.33 hiljaa. Kuunnella, syödä kaikessa rauhassa. Sä oot viisas mies. Joo. Joo. Näin se sanoo. Sä oot monennäköistä TV-hommaa tehnyt ja vääntänyt. Sitten oli tämmönen viimitteeksi, oliko se ruudunsäästöohjelma? Joo. Se oli aika hauska. Television tekeminen on sen verran kallista puuhaa, että tuota, täytyy värillä tehdä jotain semmoista pienimuotoisempaa, että rahat säästyy. Joo. Ruudunsäästö. Niin. Mistä tuli aikanaan sana lajitoverit? Vaimoni päästä. Hän sitä käytti ja tuota, minä pyysin luvan käyttää sitä, koska se on musta niin mainio. Se on erittäin tarttuva. Sana. Erittäin tarttuva. Nyt, onko sulla yhtään floristisia taipumuksia? Kyllä, mä oon keittänyt ruusuja Joensuussa kukkakaupassa töissä ollessani. Ja keittänyt? Keittänyt, totta kai. No, säilyykö ne paremmin kuin niitä keittää? Juu, nyt sitä keitetään vaan tuolta alapäästä, että sitten niin kun teet teetä siitä vahingossa. Joo, joo, selvä. Nyt niistä jompikumpi kiehuossa, oi keittäys. Vaimo tykkää samppanjan värisistä, niitä ei oo. Tumma ruusu sitten. Tumma ruusu. Ja täällä lukee Tuula ja Jaakko Sorvisto. Sieltä. Jaha. Terve. Moi. No niin. Päivää. Terve. Hauska nähdä. Heinolasta, eikö niin? Kyllä. Eikös Ruonan sun Jopekin asu Heinolassa? Onko naapurista? No kyllä on. Onko? Onks pakko asua Jopen naapurissa, vaikkei taho? No on. Terveisiä vaan Jopelle. Se on siitäkin vaan naapuri, että jos kyllästyy naapuriin, niin se voi sitten niinku muuttaa rooliaan tuosta vaan napsauttamalla. Mm. Kyllä. Näin on. On useita eri henkilöitä. Minkä alan ihmisiä te ootte? No ihan tuota, tällaisessa sisustusalan liikkeessä. Kumpikin samassa työmaassa. Ja Just. Tervetuloa ja me kurkistetaan täältä teidän leikkikaverien nimet ja ne on niin paljon kuin Merja ja Olli Rehn. Tervetuloa. Moi. Terve. Kiitos. Terve. Kiitos. Sittapo Penkke. Nonni, mitkäs tunnelmat? Jännittääkö, minkälaisia saloja me kaivetaan teidän parisuhteesta esiin? Toivottavasti jotain uutta ja kovin mielenkiintoista. Niin. Aina vireyttää avioelämää. Semmoista, mitä itsekään jo vaimosta tiennyt, niin sieltä löytyy kaikkea. Tai päinvastoin. Toivotaan. Kuinka pitkä kumppanuus teillä on takana? 10 vuotta, eikö niin? Nyt sä liiottelet 9 vasta. Niin. Mutta se tuntuu, se tuntuu, se tuntuu niin pitkältä. Joo. Sanan myönteessä vielä. Joo. Ja asutte Helsingissä. Helsingissä, bunkataan kyllä. Just. Nyt
olisi aika päättää, montako ruusua luulette saavanne tänä iltana tässä leikissä? Paljon se maksimi olikaan? 15. 15, joo. Kyllä mä aika hyvin sut tunnen, että, ja päinvastoin, että kyllä mä olen, että me noin 10 päästään. Vähän no pitää jättää yllätyksille varaa. 12, kyllä. Oho, 12 tusina. No. Selvä. 11 väliltä, eli futisjoukkueen pelaajamäärä. Siis Riita puoli. Sopii. Se on siitä keskustasta se. Montako ruusua teille tulee? Olisiko se vakio 9? Oletteko te ennenkin saanut 9? Kyllä. Selvä. Joo. Tietokone pelissä vai? Niin. Nyt me sitten lähdetään teidän kanssa sitä kokeilemaan ennen kuin Ruonansuu Jope ilmestyy tuolta jostakin tai joku muu vastaava. Olkaa hyvä, menkää. Tuula Sorvisto Heinola. Joo, se on tämä meidän hääkuva ja eikö tämä aika hienoa, kun jos niin isäntä saa kaksi vaimoa kerralla. Miten se on mahdollista? Ja vielä on kaksi morsianta. Aivan, kuule. Siellä on sitten uimahommia. Joo, siellä ollaan tämän meidän nuorimmaisen kanssa vähän uimassa. Entä sieltä? No siellä on nämä meidän kaikki lapset. Eli siellä on Johanna ja Heidi ja Heli ja Jari ja sitten tämä meidän Mika, se on meidän Mika Risti ja se otettu, se on tänä päivänä 11-vuotias. No niin, terkkuja. Sitten on Haueli vaueli. No joo, se on otettu ihan tänä talvena nyt sitten, kun mennään tämän Hauelin kanssa tuonne ulos suojasella säällä, niin tämmöinen silkkiterrieri ottaa kaikki tällaiset lumipallot sitten itteensä. Ja Sakari Kuosmanen teidän perhealbumissa. Miksi? Aivan. Miksi? Se on niin mahtava juttu, kun me olimme viime kesänä täytimme 100 vuotta. Tämmöisen yhteiset juhlat pidettiin. Ja me saatiin tällainen todellinen yllätys, että Sakari Kuosmanen oli esiintymässä meille. No tämä on oikeastaan sellainen helppo juttu toisaalta valita. Tämä on se, mistä tämä kaikki on alkanut, niin se on tämä. Tämä hääkuva, kaksi morsianta. Kyllä. Ole hyvä, Markus. No niin, täällä olisi kuva-arvoitus tai semmoinen, että vaimo on valinnut kuvia. Jaha. Ja minkähän näistä on valinnut rakkaimmaksi hetki sitten. No kyllä mä luulisin, että se on tämä, missä mä sain kaksi vaimoa yhdellä kertaa. Aivan oikein! Peukku pöydälle. Mitä mieltä näistä sanoista on Tuula? Digitaalinen kello. Varovainen rahan käyttö. Pikku vipit. Sormin syönti. Äkkilähdöt. Okei, sitten sama toistapäin. Ja sitten Peukalopotti Jaakon mielestä ikärajat. Pojan koltiaiset, ilotalo, sylikoira ja madon koukkuun pujottaminen. Yes, anna ruusu sieltä. Ja sitten uutta matoa koukkuun pujotetaan. Tietääkö Jaakko, ootko sä käynyt koskaan ennustajalla tai haluaisitko sä käydä? Kyllä mä oon käynyt ja Tietääks Jaakko? Se on kyllä vähän arvotus, mutta ehkä se tietää. Mm. Tiedätkö, onko Tuula käynyt ennustajalla tai haluaisiko hän ylipäätään mennä? Mm. Tiedän, että on käynyt. Suhtaudutko vähemmistöihin myönteisesti, kielteisesti vai neutraalisti? Vaatis aikamoista kansalaisrohkeutta sanoa, mä vihaan vähemmistöjä. Myönteisesti. Niin kuin joo. Tää on vähän liian helppo kysymys, mutta olkoon nyt. Mahtaako Tuula suhtautua vähemmistöihin myönteisesti, kielteisesti vai neutraalisti? Sanoisin, että myönteisesti. Tässä
voisi varmaan soittaa kukkakauppaan, että tuovat lisää näitä. Voisi olla. Tää loppuvan. Alkava keittämään. Saatko sinä Tuulan mielestä ravintolassa vilkuilla vieraisiin pöytiin? Saan. Kun en lähde siitä poukkoilemaan sinne. No okei. Sellaiset rajat. Sanoppas totuus esiin. Saako Jaakko ravintolassa vilkuilla vieraisiin pöytiin? Mä kattelisin ainakin, jos siellä olisi naisia, mutta kuka pöytiä vittiin vaadata? No en minäkään pöytiä niin vaahtaa. Mutta saahan se vieraisiin pöytiin katsoa, kun vieraita naisia kattelee. No joo, joo. Te sanotte, saa katsoa, kun ne lähdet poukkoilemaan. Niin just. Kumman suvusta löytyy helpommin niin sanottuja mustia lampaita? No sanotaanko, että hänen suvussa. No niin, mäkin sanoin. Selvä juttu. Kummanko teidän suvusta löytyy helpommin niin sanottuja mustia lampaita? Kyllä taitaa kääntyä minun puolelle. Niin taitaa. Sitten pariskunta Rehn sohvalla. Oletteko varautuneet esittämään kysymyksen? Kyllä, olemme varautuneet. Olkaapa hyvät. Esittäisimme rouvalle kysymyksen. Ja jos saisit vaihtaa yhden luonteenpiirteen miehessäsi, niin minkä ottaisit pois ja minkä panisit tilalle? No sanotaan tällainen, tuleekohan se sitä Pohjanmaalta, tämä tällainen pikkasen tällainen, mitenköhän tämä nyt, mä en osaa oikein nyt sanoa, miten tämä. Jääräpäisyys. No oikeastaan vähän sellainen, joo. Minkälaisia pohjalaiset muuten olisi sitten? No kun se on muuten kyllä ihan tällainen mukiin menevä. Ihan mukiin menevä. Ottaako se iso vai pikkumukille? Pienen vaan. Eli sä ottaisit vähän tämmöistä niin kuin. Joo, vähän sellaista pois ja sitten sitä vastakohtaa vähän sinne tilalle. Vastakohtaa oli joustavuutta tai tämmöistä. Niin, onneksi tämä on hirveän harvon kuitenkin. Joo, joo, ja tämä on leikkimielinen niin ohjelma, ei siinä mitään. Aivan. Jaa, sieltä taisi tulla aika pitkä litania, kun kesti näin kauan. Ehkä tämä jonkinasteinen jääräpäisyys. Nyt sitten käännytään tänne ja kysellään. Sulla on mikrofoni. Kuka olet ja mistä? Olen Sinipilvi Hautamäki Yläneeltä. Sinipilvi. Onpas kaunis nimi. Ole hyvä. Mikä näistä olisit puolisosi mielestä? A. Viileä vaniljäätelö. B. Pippurinen pihvi. Vai C. Makea mansikka. Olisiko se mansikka? Onko se mansikka? Niin. Ja muu maa on mustikka. Niin. Selvä. No toi jatski jää kyllä pois. Mansikka. Se voisi olla tämä pippurinen pihvi. Mutta tämä on nyt, että mikä ymmärrät sä, että mikä sun puoliso on sun mielestä? Siis hän. Niin. No makea mansikka. No niin, vähän autettiin. Näin se meni jo. No. Jaha, sitten tarvitsis valita, että ottaako erotiikkakysymyksen vai Hiltusen. Hiltunenhan seuraa sitten loppuelämän mukana, jos se ottaa. No siitä huolimatta päätettiin tuolla, että otetaan tämä Hiltunen. Hiltunen nyt kävi tuuri. Mummo kanasensa niitylle ajoi, pienet kanaset ne hyppeli. Vaan metsästä siipi se hiljainen kettu tuo viekas ja pitkä häntäinen. Kysyisin, että. Kiitos. Kysyisin, että mitenkäs teillä muilla nämä lapsen lapset. Tämä on nyt erottinen kysymys. Lisääkö se teidän intoanne vai vähentääkö se sitä? Lasten lapset. Ottaa sieltä sitten. Niin. Mitä sanotaan tähän Hiltusen tiedusteluun? No lisäähän ne sitä. Kyllä. Risto kysyi, mitä se teillä on, kunhan itseä kiinnostaa. Mitä siellä tuli vastaus? Mitä sä veikkaat, että lisääkö vai eikö? Lisää. Mm.
Minä säikähen, kun tuo Rike rupesi laulamaan, että kun ruusussa tulee joskus semmoinen pussi mukana, jossa on jotain vaarallisen näköistä valkoista jauhetta, että se on juonut vahingossa semmoisen lasillisen, missä on sitä jauhetta. Se voi olla. Mä jäin pohtimaan taas sitä laulua ja tuota erotista. Mummo kanasensa niityllä ajoi ja kettu pitkä häntäinen. Mutta kai siinä joku oli. Kyllä siinä joku oli. Nyt sitten. Jaakko on valinnut näistä aina. Nakki vai lenkki? Lenkki. Ajaja, matkustaja. Ajaja. Pannu, suodatin. Pannu. Hienosokeri, palasokeri. Palasokeri. Ellipsi vai ympyrä? Nyt on kiperä avioliitto. Ympyrä. Joo, kyllä. Sitten sieltä. Nyt tuloo. Hapan, äitelä. Äitelä. Myyrä, hiiri. Myyrä. Perä, keula. Keula. Puukko, tuppi. Tuppi. Sanat, teot. Teot. Kuus, kukka toi. Jaha. Toi mun. Ja puukko. Hyvä. Sitten me tehdäänkin niin, että otetaan kuulokkeet pois ja viedään Tuula ja Merja tekemään tuonne tehtävää ja viedään siksi aikaa herra piiloon. Eikö se ole mieltä kiehtovaa? Mitähän tässä nyt kysytään oikein? Mielenkiintoista. Tärkein kesäloman viettoväline tai tarvikehyödyke. Mitä tarvitaan? Sateenvarjoa kesälomalla, virveliä, uistinta, passia vai vastoinkäymisiä eli vihdoinkin? Arvauksia. Eli siis voitte itse omasta mielestänne sanoa, että tämä tarkoittaa tietysti, että saunottaisiin, tämä tarkoittaa ulkomaanreissua, tämä, että kalasteltaisiin, tämä oli singin rain. Aloita sä vaikka, minkä sä otat? Kyllä, se on tuo vihta. Sä olette kovia saunomaan. No ollaan kovia saunomaan, mutta harvemmin meillä kyllä siellä vihtaa on, mutta... Mutta suvella? Suvella saunotaan paljon Puulaveden rannalla. Puulavesi on hieno paikka. Mitäs? Kyllä, mulla on ihan toi sama. Sama vihta? Kyllä. Mutta pannaan se tuosta puoliksi, saatte molemmat siitä vihdan joo, mukaan. No, kiitoksia, voitte mennä sohvalle. Kiitos tästä. Kiitos. Mennään tuonne sohvalle, niin ottaa ne ruusut tuolta pöydältä matkalla mukaan. Ruusut Marja tuossa. Terve. Terve. Rohkeasti vaan tänne pöydän taakse. Tänne kohdalla. Kesäloma odottaa. Sulla taitaa olla aika kiireinen suvi, ettei taida lomaa paljon olla, mutta... Vielä tämmönen, kuukausi kyllä. Niin, hypoteettinen kysymys. Tärkein kesälomaan liittyvä väline. Sateenvarjo, uistin, passi vai sauna, vihta? Onko se teillä päin vasta? Se on oikeastaan molempia käytetään vihtaa ja vastaa. Entäs teillä päin? Ihan molempia, se on vihta tai vasta. Nonne. Kyllä, jos saa mennä ihan suoraan asiaan, niin kyllä melkein tämän vihdan valitsisi. Tämä on tärkein väline. Tänä kesänä ehdottomasti. Tulee lämmin kuuma kesä. Saunassa ja ulkona. Mitä sauta? Samaan. Tapelkaa te siitä oikein molemmilla. Hyvä. Mennään sohvalle. Ruusut keitettynänsä. Elikkä teille tuli siitä vihdasta yksi lisää. Ja komea ruusuvihta muodostui. Mulla on näitä kolme. Mulla on näitä N-kappaletta. N. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eikö niin? Juu, 11 tähän mennessä. Ihan mahdoton saldo. Ja vielä voi tulla lisää. Joo. Yli tavoitteen. Kyllä. Niin. Joo, ajattelin vaan semmoisen teknisen yksityiskohdan sanoa, että jos teille kun tässä näin kauan oltu, niin tulee tarve vessaan päästä tai muualle, niin tässä voidaan kyllä keskeyttää. Mutta kun on yleisöä, niin ette varmaan halua sanoa, niin mä ajattelin, että on mulla tämmöinen pilli, että jos tarvitsee vessaan lähteä, niin... Se on nyt se hetki. Niin puhallatte merkiksi vaan, niin voi mennä sitten siitä huomaamattomasti. Kaikista huolimatta, kuka olikaan 100-vuotisjuhlissa? Sakari Kuosmanen. Sakari Kuosmanen! Kaikuvat sävelet yössä. Kitaran kielillä punoo ne yhteen, kynttilän valossa.
kanssa poika kirjoittaa kirjettä rakastetulle. Ja alakerran emäntään hänkin ottaa ihmettään. Ikkunasta katsoo talkkari kuuta läpi pullon pohjaan. Kaikki samassa veneessä kellutaan, läpi avaruuden purjehditaan. Kuinka paljon mahtuu pienen sydämen, rakkautta kaipuuta. Kuinka mahtuu tähän pienen sydämen, suurin maailma, koko planeetta. Katsoo peiliin ja sivelee kasvoiltaan kuluneen päivän. Uusi renko päälle ja yrittää unohtaa sen naapurin äijän. Joka maailman loppua aina saarnaa innolla. Yksi yössä lapsi nukahtaa lainattuun pinnan sänkyyn. Kaikki samassa veneessä kellutaan, läpi avaruuden purjehditaan. Kuinka paljon mahtuu pienen sydämeen, rakkautta kaipuuta. Kuinka mahtuu tähän pienen sydämeen, suurin maailma, koko planeetta. Planeetta, pian kello 3 lyö, käy maailman lepäämään, ei maailman loppuhan tullut kai tänäänkään. Kuinka paljon mahtuu pienen sydämeen, rakkautta kaipuuta. Tervetuloa. Sakari Kuosmanen, Suomi. Terve. Sinä pitää, anteeksi, mutta on ihan pakko ekaksi niin sanoa muutama kehu. Äsken ensimmäisen leikkiparin kanssa, kun leikittiin, niin saatiin kuulla, että sä olit ollut heidän jossain juhlissakin laulamassa ja siellä ihaillaan sua. Merja Rehn kertoi, että hän kuuntelee sinua siivotessaan korvalappustereoista. Eikö se ole aika hienoa? Täytyy kyllä myöntää, tuo hivelee mun tämmöistä egoani, joka on aika pieni. Mutta siis täytyy sanoa, että heillä on erittäin hyvä musiikkimaku. Kiitos. Sulla on justiin tuloilla uusi levy kaupoihin. Joo, nyt on taas onnistuttu tekemään muutamia uusia kappaleita. Ja tällaistahan tämä on. Aina tehdään musiikkia ja välillä urheilua. Ja semmoinen juttu, kun sä oot touhunnut elokuvien kanssa, näiden Kaurismäkien. Mm-hmm. Niin oliko se semmoinen, kun Pölönenhän tekee elokuvaa, jonka se kuvaa yhdessä päivässä. Ja sitten taas jotkut tupeloi monta viikkoa, niin kun menee elokuvan tekemisessä toisilla. Ja se on yhdessä päivässä katsottu. Niin minkälainen tämä, menikö siinä monta päivää? No siinähän meni puoli vuotta tässä Akin uusimmassa.
Se saatiin just tuossa ulos. Ja... Mies vailla menneisyyttä. Joo, ja Akin leffat on siitä hieno, että niitä sitten levitetään tuolla maailmalla seuraavat 3 vuotta, kunnes taas odotetaan sitä puhelinsoittaa, että soittaakohan se Aki, että pääsisikö siihen trilogian 3. osaan. Ja just. Ainahan sitä toivoo, että olisi lisää näyttelijän töitä. Hetken kuluttua lisää. Sakari Kuosmanen, Suomi. Sitten katseltais valokuvia. Täällä on mielenkiintoisen näköisiä kuvia. Mitä siinä on valmistumassa tuossa? No tässä on ikuistettu, kun Olli tiskaa astioita. Että me ollaan oltu 9 vuotta yhdessä. Ja... No mökillähän joskus tiskaa, mutta harvemmin kotona. Niin siitä on otettu valokuva. Justiin, näitä on näitä hengenheimolaisia näköjään. Mullakin siis. Ja siinä ollaan no me... Turussa. Siinä ollaan itse asiassa Helsingissä tuolla melkein Kruunuhaassa. Meidän häät oli. Pian tulee 7 vuotta. Ja sitten tässä, onko tämä niin tiskauksessa saatuja vammoja vai mitä siinä? No melkein jo. Siinä ei tiputeta kyllä mitään, vaan se on muutaman vuoden takaa, kun Ollin jalkapalloilijan ura päättyi. Ja mikä museo tämä on? Sotamuseo. Se on sotamuseo jo Lontoosta. Joskus vuosia sitten. Olisikin mukava, kun saataisiin sotahommat pysyvästi museoon. Ja mikä on teillä patonkihomma? Joo. Meikäläinen syö näköjään patonkia ollaan. Ranskassa kieli, ei ollakaan enää kielikurssilla, kun on silvavaunut tuossa, mutta varmaan joskus lomalla ja kotimatkalla nälkä yllättänyt, niin pitänyt haukata. Just. Sitten pitäisi valita näistä rakkain kuva. Kaikki on omalla tavallaan rakkaita, kyllä. Mutta ehkä se on kuitenkin tämä. Siellä vähän zoomailtiin teidän perhealbumia. Tämä on näköjään kova poika tiskaamaan ja kyllä, kaikkia semmoista. Tämä näköjään koko perhealbumi tosiaan siellä on kaikki valittu tänne. Eli minkähän valitsi niistä nyt sitten läheisimmäksi tai rakkaimmaksi potretikseen? Jaa. Tietysti voisi olla tuo jalkapallouran huippuhetki. Kävelevä urheiluvamma syntyi siinä. Kävelevä urheiluvamma. 3 kuukautta kipsissä. Valitsitko sen vai oliko tämä vaan arvailla? Mä melkein luulen, että vaimo on sen verran patologinen romantikko, että hän on ottanut hääkuvan. No niinhän hän otti. Kato, täällä on saunavihdasta jo yksi ruusu valmiina. Sitten peukalohommi. Justiinsa. Peukalopottia mennään Merjan mielestä. Rahapelit. Muodin vaihtelu. Ootas Markus hetkissä. Rahapelit, oliko se näin? Ja rahapelit oli näin. Joo. Kyllä. Ota uusiksi se kakkossana. Muodin vaihtelu. Vanhat vaatteet. Tulviva joki. Machomiehet. Hyvä. Ja sitten Ollin mielestä sama homma. Kasvihuoneperunat. Ulkomaalaisvahvistukset. Vallan tavoittelu. Yhden asian liikkeet. Lanttukukko. Kuusi kukkaa. Kukkaa. Vaikea. Joo, kiperiä kyllä. Sitten on semmoinen kysymys, että kummalta puolen Ollin profiili näyttää paremmalta. Ja mä nyt oletan, että se ei tarkoita edestä tai takaa, vaan oikea tai vasen. Joo, takaa se ei näytä ainakaan enää kauhean hyvältä sattuneesta syystä, mutta luulen, että molemmat on aika hyviä puolia. Pitääkö tässä nyt valita poliittinen kanta? En osaa neuvoa. Ei, kyllä tämä on ihan vaan tämmöistä nyt ulkonäköasiaa. No otetaan oikea puoli. Mm-hmm. Mielenkiintoinen kysymys ja varmaan sellainen kysymys tulee nyt, jota sä joudut päivittäin pohtimaan ja pinnistelet sen parissa. Kummalta puolelta katsottuna sun profiili näyttää paremmalta? Jaha, se on nyt, hetkinen täytyy miettiä, missä tuo orastava kalju, se on enemmän vasemmalla, joten... Oikealta päin, täältä päin katsotaan. Aivan oikein.
Sä lähdet heti rehellisille linjoille. Kiitoksia. Hienosti. Onko työhulluus tauti, ominaisuus vai omituisuus? Se on oikein tämmöinen työnarkomaani. Kyllä se on tauti. Mm. Se on sairaus. Että sitä niin kuin ei osaa lopettaa ja painaa. Ei sitä osaa lopettaa, kyllä. Tunnen useita ihmisiä, jotka ovat sairastuneet tähän. Toiset viihtyvät sen parissa ja toiset taas kärsivät sitä enemmän. Aivan. Selvä peli. Niin, työhulluudesta. Että onko työhulluus Ollin mielestä tauti, ominaisuus vai omituisuus? No ei se ainakaan tauti ole. Mikä se toinen vaihtoehto? Tauti, ominaisuus vai omituisuus? Kyllä se on ominaisuus. Hyvin tyypillinen vielä Ollille. Tautia tyrkkäs täältä. Sitten, onko sulla minkäännäköistä mielikuvaa nyt äkkiseltään kertoa, minkälaiset ikkunaverhojen nämä kiinnitin nipsut teillä on? Tämä on kyllä vaikea kysymys. Joo. Tämä on vaikea kysymys. Jos ne on eri huoneissa erilaiset, niin sovitaan vaikka, että olohuone. Tai... Kotona vai mökillä? Kotona, ehdottomasti. Mä olisin mökiltä muistanut. kyllä ne on, mun mielestä ne on tällaiset kolmion muotoiset tai talon katon muotoiset nipsut. Nämä tämmöiset niin kuin nipistimet. Nipistimet. Tietääkö Olli, minkälaiset verhon kiinnittimet teillä on kotona, ja jos puhutaan tarkkaan missä huoneessa, niin sanotaan nyt olohuone. Tietääköhän minkälaiset kiinnittimet siellä on? Kyllä hän tietää. Minkälaiset ne on? Siellä on semmoinen tanko, jossa on semmoinen rengas, jossa on pieni koukku. Mutta onko se koukku vai onko se nipistin? Nipistin. No sitten. Sait juuri ruusun. Meni tiukoille. Tuleeko Olli yleensä ottaen paremmin toimeen miesten vai naisten kanssa? Hankalaakin se. No ei toi kovin hankala. Siis vaikea ajatella, että siinä olisi mitään eroa, koska hän joutuu työskentelemään sekä miesten että naisten kanssa. No hän on pelannut jalkapalloa ja viihtyy hyvin jalkapalloilijoiden ja ystäviensä kanssa, jotka pelaa, niin sanotaan, jos on pakko valita, niin miestä. Pakon edessä viihtyy paremmin miesten seurassa. Vuotoilta. Joo. Eli tällainen kysymys, että tuutko sä yleensä ottaen paremmin toimeen miesten vai naisten kanssa? Ja me tiedetään, että sun kuuluu sanoa, että molempien yhtä lailla, niin vaimokin sanoi. Kyllä, ja esimerkiksi eduskunnassa voi sanoa, että mun mielestä eduskunnan paras porukka on futisjoukkue, joka on voittanut 3 Euroopan mestaruutta. Mutta toisaalta mulla ei ole kokemusta naisverkostosta, johon en ole saanut kutsua. Joo. Mutta, me pakotettiin hänet jommankumman valitsemaan. Että... Joo, kyllä mä luulen, että vaimoni, hän on kyllä kieltämättä luonteeltaan jossakin määrin mustasukkainen, mutta toisaalta hän tietää, että mä tulen hyvin tyttäreni kanssa, hänen kanssaan ja äitini Anoppini kanssa toimeen, joten veikkaisin, että naisten kanssa. Oi, kun sä lähdet ekaksi oikealle jäljille, se miehet ja jalkapalloassosiaatio oli ihan oikea. Mutta toisaalta tuosta kotona joutunut keskustelemaan, miksi et sä tuu meidän kanssa toimeen? Aivan. Se varaa aina varmempi. Niinpä. Sitten sieltä Sorviston pariskunta. Joo, me ajateltiin kysyä tällaista, kun itse olemme työssä aina yhdessä, olemme kotona yhdessä, niin mitä mieltä Olli on, että tulisitteko te toimeen, jos olisitte samassa työssä joka päivä ja periaatteessa 24 tuntia aina yhdessä? Jaha. Niin, meillä siis mun vanhempani ovat yrittäjiä ja he tekevät juuri näin. Ja Merjan vanhemmat olivat viljelijöitä, yrittäjiä, tekivät samalla tavalla. Ja me olemme kahdessa työpaikassa työskennelleet yhdessä, joten kyllä se toimii. Siinä tulee tietysti jännitteitä aina kotiin ja välillä sänkyykin asti, mutta ne aina jossakin vaiheessa ratkotaan. Ja mutta ei, tuotta, hyvin, ei tuottaisi tuskaa, että onnistuu se. Ei se tuota tuskaa, kyllä se on hyvin itse omalla tavalla erittäin antoisa elämä. Kyllä, eli vastaus on, että kyllä. No kyllä ei tullaan edellä. Oikein hyvin toimeen, ja mä luulen, että Olli on tämän kertonut saman asian kuin mitä minä meinaan sanoa. Eli ollaan saatu lapsuudessa malli siitä, että vanhemmat tekee yhdessä. Juuri näin, hyvä. Noin. Sitten täältä. Meillä on yleisöä saapunut muun muassa Turun Aurajoen rannolta. Eikö näin ollut? Tampere. Mutta eikö jossakin oli turkulaisen? Please. Murtojärven Ilpo on Turusta.
Yleisökysyjä on Tampereelta. Tuula Vaklin Tampereelta, valtion eläkkeensaajista. Paras paikka maailmassa, Tampere. Niin on. Kysyisin, kumpika elämänne yhteistä purtta soutaa ja kumpika huopaa? Kuka pitää perää, sehän on olennaista. Niin, ja niin, näyttää tavallaan suuntaa, että mä pidän perää ja vaimoni soutaa. Tekee niin fyysiset raskaat. Vaimo tekee kaiken luovan työ meidän perheessä. No, jos Olli pitää sitä perää ja kyllä, minä soutaa. Kyllä. Kysymys kuuluu, että valitsetteko erotiikkakysymyksen vai valitsetteko Hiltusen? Jos me otetaan nyt sitä erotiikkaa. Jaha. Kysymys kuuluu, kumpi teki viimeksi aloitteen? Tietysti mä oon tämmönen hanakka, tanakka ja punakka, mutta sanotaan, että Olli. Se on kyllä erittäin vaikea kysymys. Ehkä vaimo, että eräistä seikoista päätellen vaimoni teki aloitteen tällä kertaa. Oi, hänkin ajatteli ihan samalla tavalla kohteliaana, tiedätkö, että kauniisti ajateltu. Onko siellä oikein aloitelaatikko muuten? Pitää ilmeisesti kehittää. Joo, kaivaa sieltä. Joka päivä hyvä idea. Uusia ideoita. Okei, mutta toi kuulostaa hyvältä, että niinku sovussa. Merja on valinnut aina jommankumman. Kuva vai esine? Kuva. Heimo vai kansa? Kansa. Nalle vai Mollamaija? Nalle. Kaukana, lähellä? Lähellä. Mörkö, peikko? Mörkö. Selvä. Sitten täällä on tämmösiä sanapareja. Malli, missi? Malli. Talli, navetta? Navetta. Urakka, tuntityö? Urakka. Tuohi, kaarna? Tuohi. Basso, altto. Basso. Kuusi. Kukkaa pukkaa. No, hyvä. Vaimo pärjäs paremmin. Joo. Sitten viedään Olli ja Jaakko tekemään tuonne tehtävää ja viedään naiset piiloon. No niin. Siinä nyt olisi, Markus, sulle mallia, kun sä toivoit, että sulla olisi mainostilaa takaraivossa, niin tommosen jonkun sä voisit sinne läiskästä. Tatuointeja. Joo, mutta mä en ihan nyt tarkoittanut sitten kuitenkaan ruumishuoneen mainosta. Eli kysymys kuuluu, että mikä niistä nyt olisi jotenkin parhaan näköinen tai siedettävin, taikka jos nyt pitäisi valita joku sieltä. Kyllä tämä aika heviä kamaa on. On kyllä. Olla vaikka rockbändien solisteja kaikki, mutta ne voisi olla. Ne voisi jopa tuttu juttu bändin kitaristeja olla. Jos vävyä valitsette vaikka. Niin, niin moottoripyörällä on hieno harjoitus, mutta moottoripyörän jengit eivät, joten en ainakaan Hells Angelsia valitse. Mm-hmm. Toi on liian rajua kamaa, toi pääkallo. Käs tuossa on KTF, siinäkin jotain epämääräisiä organisaatioita, joten valitaan tuo ruusu. Mä luulen, että se on ruusu juttu, vaikka siinä on paljon kaikkea, mutta kuitenkin toi. Selvä. Se on toista. Mitäs sanoo Heinolan Hemmo? Kyllä se menee tänne ruusun puolelle. Sama ruusu. Nää ei niin kuin kiinnosta noi tuommoiset. Asia selvä. Kiitämme valinnastanne ja voitte mennä sohvalle rentoutumaan. Olkaa hyvä. Kiitos. Heissan, jette heissan. Kiitos. No niin. Meissä vaikka Markuksen kainalon tonne ja on sitten tämmöiset tasaparit. Elikkä he joutuivat jollakin perusteella valitsemaan kauneimman tatuoinnin taikka parhaan tai siedettävimmän tai miten se nyt muotoiltaisi. En tiedä, oletteko se tatuointien ystäviä. Sieltä nyt sitten vaan arvauksia, mikä on valiintunut. Mä sanoisin tuon. Sä ottaisit sieltä. Mitäs Merja? Musta nämä kaikki on tosi rumia, mutta sitä. Älä sano, se on Markus Kajo. On tuolla istuin ruus. Niin, siellä on se ruusu, mutta kaikki muu on tuossa. Niin, on kauheeta. Toikin on omalla tavallaan viehättävä. Valintaa vaan rohkeasti. Tässä ei kovin pahasti käy, vaikka otti minkä. No toi. Kun ruusuun hänkin olisi päätynyt. Niin, hän otti molemmat ruusuun. No kato, kukkien keskellä käy sinun ties. Mennään sohvalle, olkaa hyvä.
Näin. Näin. Hetkinen, eli teille ei tullut nyt tatuointiruusua? Ei. Ajattelin, jos tommonen tatuoitais tuohon Ollin poskeen. Katsotaan, eikö aika nähty? Yksi ruusu on kasvanut laaksossa, vaikka niin. Laulaa. Aivan. 4. 5, 6, 7, 8. 8. Näin. Ja teille tuli ruususta ruusu. Näin kävi. Ja teillä näyttää olevan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tusina. Oliko niitä jo aikaisemminkin 12? Ei. 11. 11. Joo. Tämä on aina niin vaikeaa tämä matematiikka. Teillä on nyt voitettuna kylpyläloma. Pidättekö sen vai yritättekö ulkomaan matkaa johonkin tatuointiparatiisiin? Ei yritetä, jos on minusta kiinni. Näinkö on? Me haluamme kylpylän, jos... Minkä kylpylän te haluatte? Me voidaan siirtää se teidän takapihalle. Se olisi mahtavaa. Mutta sehän on kiva. Joo. Markus Kajo ojentaa heille kylpytakkeja. No niin. Olkaapa hyvä. Ja me ojennamme täältä kylpylää. Auttaa. Hienoa. Suosikaa hyvät ihmiset kotimaan matkailua. Hyvä. Kiitos mukana ollessa. Kiitos. Hienoa. Kiitos. Ottakaa samppua pullo mukaan, niin saa kivasti kuplia sitten. Hetken kuluttua päästään katsomaan, että pääsettekö te ulkomaille. Mutta sitä ennen saamme nauttia sun siivousmusiikista, jota esittää... Sakari Kuosmanen. Sakari Kuosmanen! Reppuni pohjalla loistetta luo, laulajan helmi, lohtua onnea murheeseen tuo, laulajan helmi. En tyttöni silmissä kyyneltä näe, ei kaipuuta kaunista kasvoihin jää. Muistojen nauhan en muutakaan saa. Laulajan helmen, laulajan helmen vaan. Kautta suurinta voi ymmärtää, laulajan helmi, tuskaakin tumminta kuulemaan jää, laulajan helmi, kun syksyllä lehtien lentävän nään ja kaupunki ihmettä suurinta katsomaan jään, laulajan helmen, laulajan helmen, laulajan helmen nään. Kai jossain on hän, joka mua odottaa, laulajan helmi, etsien häntä mä kulkeassaan. Laulajan helmi, en paljon antaa tai hänelle saa, en kultaa sen loistetta, en. Laulajan helmen, laulajan helmen, laulajan helmen.
Kiitoksia, Sakari Kuosmanen. Nyt sitten. Minne pyöräretkelle? Ja älä sano ääneen mitään. Mä tarkkailen, ettei sulla tule mitään mimiikkaa. Tossa on... Mihin pyöräretkelle? Yhden siellä ympyröit, vaikka reippahasti käypi askeleet. Pam pam, rumpu kaikaa, vilja kypsä on. Ja nyt sinne ilmestyy nämä sanat eri sanamuodossa, ettei voi valita aakkosista ekaa ja eri järjestyksessä ja niin poispäin. Ja näin se käy. Jaha. Äänestysväline. Kyllä, tuota pyöräretkelle. Joo. Minne? Yleensä tavataan käydä kyllä Itä-Helsingissä, kun siellä, sielläpäin asumme, mutta... Jakomäki. Jakomäkikin on ihan hyvä pyöräretkialuetta, mutta kyllä mä melkein, mä oon aika kova Espanja-friikki, että kyllä se tänne Espanjaan menee. Lähtekää sinne sitten, nimittäin kyllä! Paljon kiitoksia. Onneksi olkoon. Kiitos. Näin mä karamein asut. Tämä on hyvä, meillä justiin valmistuu uusi sauna. Ja täältä vielä tulee tämä matka. Onnea matkaan kaikkiin maailman koitoksiin ja ei muuta kuin koittakaa pitää lystikästä kesää. Ja pyöräilkää pitkin Etsania. Kiitos teille. Kiitoksia. Terveisiä Jopelle sinne Heinolaan. Terve. Tuus Markus käymään täällä. Minkä meille tekivät kiinalaiset? Lähittivät suovetta jokainen tynnyrillisen, eikö se niin ole? Niin, yksi pakina menee sitten. Yksi pakina menee, niin. Mitä me keksittäisiin tähän nyt kauniiksi lopuksi? Jos sä kävelisit pois, niin... Joo. No, tässä nyt sitten kävi. Mulle jäi taas hommat. Hei! Ensi torstaina on muuta tämän näköinen tyyppi. Katsokaa, se tulee tässä. Hurruu! Kiitos, Markus. Niin, kato, kun tässä on tää peukaloputti. Täältä. Ja sitten täältä G-pohjalta. Niin. Just. Ja sitten voit nostaa sitä, jos niin, haluat. Se tulee aina sitten, kun nää tietää sen oikein, niin sitten tulee ja sä näet tästä kyllä. Oletko mä kokeen? Tästä. Joo. Yes. Loistavasti terve. Menee. Ensi torstaina tämä herra on Risto Hiltusena. Minä? Tämä Risto Hiltunen on tämä. Juontaja Risto Hiltunen. Minä olen Timo Puhakkana. Tämä. Tai Jari Hiltusena. Eli hän juontaa, mä juonan, hän on tuomari, tulee jännää. Ensi torstaina kannattaa katsoa, muuten ei enää paljon ehdi. Moro! Selitäs nyt vielä.